kesä vuonna 36. Pärhöllä naapurilta sormet vei. Minä kauhusta siihen lamaannuin. Puhuin sekavin ristinmerkkejä tein. Me oltiin reilusti alta 20. Mutta velipoika toimi kuin aikuinen. Sitoi tyngät, paljasti hevosen. Näin pelasti vuotavan ihmisen. Siinä vasta oli pelkäämätön mies. En minä, vaan veljeni Anton. Ei en minä, vaan veljeni Anton. Kerran kirkolle tuli oikee orkesteri. Mies, palli ja haitari. Yhtä flikkaa katsoin sillä silmällä, että jos vaikka sais vähän pidellä. Kohta paikalle ryntäs tumma komia mies. Sanoo, nyt poika loppu sun elonties. Minä pelkäsin veljeni Antonin. Yks isku ja ukko kanttu vei. Siinä vasta oli pelkäämätön mies. En minä, vaan veljeni Anton. Ei en minä, vaan veljeni Anton. Meistä kumpikaan ei päässyt naimisiin. Rintamalle kyllä kelvattiin. Se reissu viimeisenkin järjen vei. Mutta velimies, sielläkään veljämme tei. Se saa, että ihan lunkisti vaan. Kotiimme täältä kyllä palataan. Koitti sitten vasta isku viimeinen. Ne muut kaatu puolesta vapauden. Siinä vasta oli pelkäämätön mies. En minä, vaan veljeni Anton. Ei en minä, vaan mun veljeni Anton. Anton oli 80, kun kirkolle teki reissun viimeisen. Minä veljeni vein syöpäsairaalaan. Ja tämä oli hieman huolissaan. Kuinkahan se pikkuveli pärjäilee, kun joutuu yksin kylille palailee. Anton jäi näihin mietteisiin ja puhalsi kynttilän
Siinä vasta oli pelkäämätön mies, en minä, vaan veljeni Anton. Siinä vasta oli pelkäämätön mies, en minä, vaan mun veljeni Anton. En minä. Vaan veljeni